Mikä on kala? Joku jäämeren ihme, en tiedä. Pallas. Ei joo. Vois olla kyllä näillä syvyyksillä. En tiedä, mutta niin. Pohjastahan sekin iskee. Harvoin enää lähtee tossa vaiheessa niitä takaisinpäin uimaan. Vittu kei. Ei oo. Ja sillä oikein on. Helvetin iso kissa. Aha. Nyt meni Hannun kissahenkka uusiksi. Kyllä. Kyllä pojat. Näin on. Muuten iso. Peruskissa. On muuten iso. Kyllä pojat. Näin on. Mulla on omakin pohjassa. Älä. Ei vittu. On muuten iso. Ota samaan veneeseen. Halutaan siihen. Noin nippana. No niin, Mikko ota sinä sen, kun mulla on vapaa kädessä. Laita oma vapaa sivuun. On muuten iso. Ota. Oi perhana. Onko tämä se peruskissa? Tämä on just peruski. Nyt se voi tuosta laatikosta ulos, että kokkas se. Kato, se onks paskantaa tota simpukan kuorta. Joo. Joo, Vaikka nokkakoukku suusta sisäpuolelta läpi, niin se pysyy samaan. nyt on pojat kiss. Helvetti. Siellä on seiskari. Sami. Siellä on seiskari. Ihan Siinä on Hannu. Ei uskalla arvailla nyt. Siinä on Mikko. Se on tiukempi jätkä, kuinka paskantaa simpukan kuorta. Siinä on kissa. Aika julma. Mistä pappi? Pitääkö lähteä rantaan hakemaan laatikkoa? Näihin tunnelmiin.